Roolipelaaminen on eräs pelaamisen aika jännä muoto. Roolipelaaminen voi olla joko videopelissä, larpissa, korttipelissä, lautapelissä tai vaikkapa paperiroolipelissä. Joku voikin kysyä, että mikä ihme on roolipelaaminen. No, tässäpä videossa jutellaan ilman roolipelaamisesta. Muistattaakin muistaa ne lapsuuden leikit. Joskin leikissä leikitti olevansa jokin muu. Joskin intiaani, poliisi, rosvo, cowboy, ritari tai vaikka prinsessa. No piti käy roolipelaamista. Roolipelaamista saa yleensä kyllä siitä, että joku pelataan näytetään olla se muu fiktiivinen henkilö. Roolipeleissä on erilaisia skenaarioita, joihin yleensä roolipelit perustuvat. Roolipelien teemoina on useimmiten peruskeskikas fantasiaa, taikuutta, länkkäriteemaa, skifiä, cyberpunkia, asiallista perinnekulttuuria tai vaikkapa mitä vaan. Roolipeleihin kuuluukin semmoista mielikuvituksellisuutta, joka on yksi syystä, miksi roolipelaaminen onkin niin hauska ja jännä harrastus. Ne voi eläytyä, jos ne on tietenkin joku viitellisiä seikkoiluja. Voi kriitikko saattaa miettiä, että aikuista ihmistä ei kuulisi tuulita aikaa ja hömpötyksissä, vaan elää kaikki aikana oravan pyörässä. Kuten äsken mainitsen, roolipelaaminen ei ole pelkkä lasten juttu. On myöskin aikuisillekin suunnattuja roolipelejä, joissa on tämmöisiä aikuisten vähän synkempiä teemoja. Lisäksi pitää sen olla jotakin upia elämässä. Joskus murtavassa arvapyörässä pitääkin joskus irtoilua ainakin hetkeksi. Sen takia ilmatkin jo keksitty. Roolipelaamisen ympärillä on kehittynyt omaa NS-kulttuuria ja Robeconin kaltaisia roolipelitapahtumiakin putkahtunut eri puolille maailmaa. Roolipeliyhteisössäkin saatat löytääkin samanhenkisiä tuttavuuksia. Kuten minä äsken mainitsinkin, roolipelissä on kehitetty kaikenlaisia eri muotoja. Tässä mainitaan se paperiroolipeli. No se on sellainen roolipelin muotoissa. Paperiroolipelissa oman aamun tiedos. Siinä ei ole mitään pelilautaa, joita roolipelissä kuvitellisesti pelata skenaariota. Se on sitten noppaa heittää välillä tuodakseen jännitystä peliin. Välillä paperilla tehdään ikään kuin lokia pelin tapahtumista. Paperiroolipeliä joskus pelataankin suullisesti, että musta on kyllä aika hauska pelata suullisesti. Se on kuin näyttelyä, semmoinen näyttämään. Lautapeli on roolipelaamisen vähän yleisempi muoto. Ainakin vanha tuttu Dungeons & Dragons, eli Tyrmät ja Laarit on hyvä esimerkki roolipelistä lautapelimuodossa. Lautapelissä on enemmän fyysistä rakennetta kuin paperiroolipelissä. Lautapelitkin on monenlaisia, lautapeleissäkin on erilaisia mekaniikkoja, jotka tekevät pelissä hiukan monimutkaisempia, mutta silti mukavia pelata. Jos olet pelata lautapelin muodossa, niin se tarvitsee aika paljon aikaa ja keskittymiskykyä. Jos keskittymiskykyä on vahvasti kuin keskivuorolla nykyään ihmisillä, henkilö suosittelee pelata. Toisaalta voit sinä parantaa keskittymiskykyäsi pelaamalla roolipeliä lautapelin muodossa. Meikä se minun isän keskittymiskyky ei paljon riittynyt pelaamaan silloin Falloutia lautapelin muodossa. Ihan nimeä sen luonnollisesti jottamaan se. Tuli onneksi ohjat luettua kannesta kanteen. Roolipelissä kävi viime lautana yksin, niin se tuli pelattua roolipeliä ihan kunnolla. Ja pyöitäkin oli siellä oikeasti intoja hulkut pelaajalla. Korttipeli on ikään kuin autopeli, mutta pienempään tällä pakattuna ilman lauta. Peli toimii totta kai korteilla, jolloin ovat toimintonsa. Korttipeli on yleensä formaatti on näistä taistelukorttipelit, joissa kaksi taisi olla korteilla käyttäen korttien omia toimintoja. Niitä on esimerkiksi Pokemon-kortit, Magic the Gathering, Yu-Gi-Oh! Ja Netrunner. Tosi Robeconissa Netrunnerissa missä korttipeliä. Se on aika kivaa, että joskus herkätä se peli joskus itselleni. Larppaaminen, eli laivaksi roleplay on roolipelaamista, mutta sillä on enemmän toiminta. Larppaaminen on vielä immersiivisempää, eli siellä ikään kuin näytellään tiettyä roolipelien rekvisiitan ja bufferia en kerran. Larppeja on monenlaisia, kaikissa larppeissa ei välttämättä käytetä kilppiä ja miekkoja, vaan myöskin olemassa kuitenkin larppeja, kuten esimerkiksi oli kerran Harry Potter -teemainen larppi, jossa kaikki muut ovat lypahkassa. Kaikki, jotka ovat Harry Potter-kirjoja tai muuta aiheeseen liittyvää mediaa kuluttanut, varmasti se ymmärtävät, mistä on kyse. On myöskin olemassa poliittisia larppeja, mutta ei se myöhemmin. Sittenkin siirrytään roolipelien suut helpoimman muoto, eli videopeleihin. Jos olette kiinnostunut roolipelikulttuurista tai roolipelaamisesta, suosittelen kokeilemaan niitä videopelin muodossa ensin. RPG-pelejä on kaikkialla, ja RPG-pelejä on kyllä aika laadukkaita tekeitä, mutta vain länkkäri-roolipelit on kyllä aika hyviä, että ei länsimaalaiset. Roolipelejä on videopelien muodossa, ainakin ne, tässä voi mainita, että Falloutit ja Skyrim, Cyberpunk, Legend of Zelda ja sitten GTA-RP-serverit ja sitten Gersbordin RP-serverit ja paljon monia muita. Gersbordin RP-serverit on kuitenkin paljon niitä hörhöjä, että ei kerta kyllä mennä sinne, jos ei se ole kestää tuoksissa kulttuuria. GTA-RP-serverit kuitenkin on aika kivempi meno, tämmöinen kuin hauska film noir-henkinen meno, jossa on kyllä hauskaa porukka. Sitten voitaisiin puhua niistä
rollipelien vesissä teemoista. Cyberpunk-teema on kärjistetty kuvaus tulevaisuudessa. Korporaatiot hallitsevat maailmaa ja menoo oikein kuin Etelä-Koreassa korporaatiot on aika paljon valtaa. Myös teknologia on erittäin kehitynyttä siellä Cyberpunkissa. Että no, Etelä-Koreassa ei ole suoraan korporaatiot vallan kaavassa, mutta onneksi ainakin kasvanut niin suuriksi, että niillä on vamaa osa valtion bruttokansantuotteesta. Mutta tämä video alkaa kaivaa poliittiseksi, joten siirrytään vähän eteenpäin. Tosiaan, rollipeleillä onkin voikin olla poliittisia teemoja, kuten erilaisia dystopioita, joissa totalitaariset diktaattorit hallitsevat eri valtiot. Ne on kirjoitettua metasarjalle, mutta pääosin 1900-luvulla, 2000-luvulla tai jopa tulevaisuuteenkin. Yleensä diktaattorien syyttymissä rollipeleissä on lavastarjoita liikkeessä. Totta kai ollaan päässä niitä valtionvartijoita, koska jonkun pitäisi sitten vihollista. Aika yleinen roolipelien genre on kyllä ne fantasia-roolipelit. Ne on usein sijoittu jonnekin keskiajalta, jossa on lohareita, yrkkejä, peikkoja tai mitä keskiajaltakin joudut. Jos kivi-roolipelissä taas tapahtumat sijoittuvat tulevaisuuteen ja sitten jonnekin avaruuteen tai planeetalle, irrotaan planeetalle. Ja sitten mitä bufferissa, että bufferi on laatu ovista usein asetettu tekomiekkaa tai jotain lyöntäseenä niinkin larppaamisessa. Buffa on usein tämmöinen kehittynyt semmoinen oma taistelulajinsa kuin boffaus. Sitä useimmiten käytetään niitä boffereita lyöntiä seinään, että ja se huidetaan vastustajia. Että. Tainnus on se, että jos asuu niikalla päähän tai tänne vartaloon, niin häviää. Ja jos asuu jonnekin käsiin tai jalkoihin, niin se jalka niinku, sitä ei pysy enää käyttää se tätä mukaista jalkaa tai kättä. Se tuo pientä realismia peliä. Että. Se on kyllä aika hauska urilla oli. On kyllä kokenut sitä kerralla, että jos on ihmisille, jotka haluaa pientä toimintaa ja actionia ja taistelua elämää. Mitäpä roolipelaamisesta jää kätteen? Onkohan se hyvä harrastus? Ja kyllä mä suosittelen roolipelaamista ihmisille, jotka haluavat olla vähän kuin videopelissä, mutta oikeassa elämässä. Se tuo pikkasen vähän immersiota siihen peliin. Roolipelaamisessa syntyykin ihmissuhteita ja voi saada uusia pelikavereita. Asia kuuluukin varsinkin roolipelitapahtumissa kanssakäyminen muiden ihmisten kanssa. Jos olet aiheisesti kyvytön, voit sinä videopelin kauttakin tuota roolipeliä vaikka yksin pelissä, jossa seuraavaksi on vain NPCs. Suosittelen kuitenkin kosittamaan edes vähän sitä ruohoa tai lunta talvella ja lähtee mukaan kasvatukseen pelattaviin roolipeleihin. Mä oon itse asiassa tehnyt englanninkielistä blogia jo pitkään ja pystyn tuottaa meidän YouTube-kanavan parataakseni blogini menestystä ja pitäin myöskin tehdä videota tänne myöskin suomeksikin. No joo, suomen kieli on vähän marginaalinen kieli. Ainakin internetissä, mutta käytän vaikka Silliksen käyttämää mallia, eli teen videota sekä suomeksi että englanniksi. Eli tämä kanava on niin kuin kaksikielinen. No, tälle kanavalle tulee kuitenkin vähemmän suomenkielistä kontaa, eli mutta voit tilata kyllä, jos haluat. Ja tänne tulee suomenkielisiä videoita. Kyllä, tulee.